mukavaa maanantaita ja viikon alkua YouTubeen. Testi vuorossa tällä kertaa pirkka savulohi salaatti. Kyllä. Semmoinen. Kylläpä aika hyvä tuoksu ainakin sieltä lähti. Mitenkäs se makuu? Joo. Tietenkin jos itse tekee oikein semmoisen savulohisalaatin, niin kyllähän se hiukan toisen makuista on. Mut kyllä tässä lohi maistuu kumminkin. Savulohi. Kolme kautta viisi savulohi salaatille. Kyllä. Joo, semmoinen testi näin viikon alkuun.